Kun puhutaan keskiajan yhteiskunnasta, niin eräs käsitteistä, mikä sen yhteydessä mainitaan usein, on säätyyhteiskunta ja feodalismi. Mutta mistä me puhumme tarkalleen ottaen, kun me puhumme säätyyhteiskunnasta? Mitä se oikein tarkoitti ja mitä se merkitsi ihmisten elämän kannalta? Lähdetäänpä liikenteessä tiettyjen perusasioiden toteamisesta. Säätyyhteiskunnista, kun me puhumme niistä Euroopan historian kontekstissa, niin kyse on yhteiskuntajärjestelmästä, joka kehittyi vähitellen antiikin ja keskiajan aikana ja säilyi sitten voimissaan uudelle ajalle saakka, kunnes näihin päiviin saakka on hiljalleen sitten haipunut. Kyse oli siitä, että yhteiskunta järjestäytyi myöhäisantiikista alkaen uudelleen ja se kytkeytyi tällaisen yleiseen taloudelliseen yhteiskunnalliseen kehitykseen eikä millään tavalla ollut sellainen yhdestä salamaiskusta alkanut. Tähän kytkeytyy myös sitten tietysti se, että kun keskiajalla esimerkiksi eri alueet olivat hyvin eri tavalla kehittyneitä ja kristinusko levisi eri alueille eri tahtiin ja niin edelleen, niin se säätyyhteiskunta kehittyy aika lailla erilaisiksi eri puolilla Eurooppaa. Ja toisaalta sitten, jos vaikka tarkastellaan säätyyhteiskuntaa vaikkapa Britannian kontekstissa, se tarkoitti eri aikana erilaisia asioita. Säätyihin kytkeytyvät erioikeudet ja sen sellaiset pääosin lakkautettiin 1800-luvun aikana sitä ennen tai pian 1900-luvun alussa, mutta itse asiassa aivan koko säätyjärjestelmä ei ole tänäkään päivänä ajettu alas. Brittein saaret on tästä hyvä esimerkki. Sellainen perinteinen jako, mikä usein ajatellaan, niin kuin oppikirjoissa esitetään, että se oli tällaiset kolme pääsäätyä, jotka olivat aatelisto, papisto ja porvaristo. Pohjoismaisessa kontekstissa sitten myöskin maata omistavat talonpojat muodostivat niin oman säätynsä. Toisaalta pitää sitten muistaa se, että tämä kolmijako on itse asiassa aivan kaikkialla samalla tavalla toteutunut. Se olennainen juttu oli siinä, että ihminen syntyi tiettyyn säätyyn ja sen mukana hänellä tuli ne tietyt oikeudet ja velvollisuudet. Ja myöskin itse asiassa myöskin juridinen asema vaihteli. Se, mikä oli sallittua aateliselle, ei ollut sallittua talonpojalle ja niin edelleen. Myöskin mukana tuli tällaiset oletukset käyttäytymiskoodistosta. Ja tästähän meillä on jäännettä ihan suomen kielessäkin, kun puhutaan siitä, että minkälainen ihminen on säädytön. Niin sehän on sellainen, mikä ei osaa käyttäytyä ja niin edelleen. Eli ajatus oli sisään rakennettuna, että ylempiin säätöihin kuuluvat osasivat sitten käyttäytyä ja toimia oikein. Säätyyhteiskunnalle olennaista on myöskin se, että se säätykierto, eli siirtyminen säädystä toiseen oli hyvin niin vähäistä. Ei ollut mahdollista niin kuin tämmöinen luokkanousu tai miksi sitä haluttaisinkaan sanoa. Toki reaalimaailmassa sitten sitä jonkin verran tapahtui, eli esimerkiksi sotilaspalveluksen kautta ihmisiä siirtyi aristokratiaan, toisinaan avioliiton kautta oli mahdollista naisten muuttaa säätyasemansa. Ja toisaalta sitten katolilaisessa maailmassa myöskin kirkon piirissä tosiasiallisesti oli sitten tie auki ainakin tiettyyn rajaan asti myöskin talonpoikaistaustaiselle. Mutta säätyyhteiskunta niin kuin olennaisilta osin toimi sillä tavalla, että se sääty, johon ihminen syntyi, siinä hän eli ja siinä hän kuoli. Ja mikäli hän ei ollut sitten papiston kuuluva, niin hänen jälkeläisessäkin myöskin sitten tätä samaista säätyä edustivat. Mutta tosiaan eri aikoina eri alueilla se säätyyhteiskunnan yksityiskohdat toimivat hiukan eri tavalla ja vilkaistaan seuraavaksi sitten niitä. Yksinkertaistaan tosiaan siis papisto, aatelisto mukaan lukien, kuningas, sitten porvaristo ja Pohjoismaiden alueella sitten talonpojat omanansa. Mutta kun vilkaistaan sitten yksittäisiä säätyjärjestelmiä, niin tällainen tietyllä tavalla prototyyppinähän usein esitetään ranskalainen säätyjärjestelmä. Siellä jako oli seuraavana, oli tämä ensimmäinen sääty, eli papisto, toinen sääty, joka olivat nämä aateliset mukaan lukien kuningas, ja sitten oli kolmas sääty, joka piti sisällään niin porvariston käsityölleisineen kauppiaineen kuin myöskin talonpojat, riippumatta siitä, omistivatko nämä maata vai eivät. Ruotsin valtakunta ja muissakin paikoin muualla Itä-Euroopassa siellä porvaristo ja
Talonpojat oli erotettu omiksensa, mutta säätyoikeudet talonpojista oli sitten maata omistavalla ryhmällä. Ja niin edelleen. Brittein saarilla puolesta oli tällainen kahden säädön järjestelmä, jossa aatelisto ja papisto olivat omaa yläluokkansa ja sitten olivat tämä rahvaat toisena säätynä. Eli se karkea jako 3 tai 4, niin se ei itse asiassa aivan sellaisena ollut sitten reaalimaailman todellisuutta. Säätyyhteiskunnassa kyse oli myöskin niin kuin työnjaosta. Kyse ei ollut vain siitä, että toiset olivat alempia kuin toiset ja toiset ylempiä. Säätyyhteiskunnat ehdottomasti ovat määritelmällisesti hierarkkisia. Se on aivan selvä homma. Mutta kyse oli nimenomaan tällaista niin kuin työnjaosta yhteiskunnan sisällä. Säätyyhteiskunta keskiajan maailmassa myös nähtiin tällaisena luonnollisena Jumalan asettamana järjestyksenä, jota vastaan siis ei ollut ihmisen syytä kapinoida. Tuossa näkyy myöhäiskeskiaikainen kuva, jossa nähdään tämä järjestys. Jumalan luoma ylläpitämä järjestys, jossa yhden tehtävä on tehdä töitä, siinä alhaalla talonpojat, yhden tehtävä on suojella aatelisto ja sitten papisto, jonka tehtävänä on rukoilla, eli siis huolehtia sitten näistä maallisen ja taivaallisen väleistä ja uskonnon noudattamisesta. Mutta siis aatelisto, ne olivat näitä hallitsijoita, sotilaita ja aateliston varallisuus keskiajan säätyyhteiskunnassa ja oikeastaan se perusta oli nimenomaan maaomistuksessa ja sitä myöten sitten tämä keskiajan aatelisto säätyyhteiskunnan osalta oli nimenomaan myöskin tämä feodaalijärjestelmän tuotos. Ja feodaalijärjestelmä oli olennainen osa tätä. Mutta kun aika kuluu, niin tämä aateliston sotilaallinen merkitys vähenee, ja uudelle ajalle tultaessa sitten aateliston monin paikoin muuttuu tällaisiksi virka-aateliksi. Kun talouden painopiste muuttuu, ei ole enää se suurin vauraus sitä maaomaisuutta ja sen tuottoa, niin aateliston asema alkaa sitä kautta osaltaan heikkenemään, ja monissa valtakunnissa aatelisista tulee tällaista virka-aatelia, joka saa palkkansa sitten kuninkaalta, joka on korkein aateliston edustaja. Mutta tosiaan tämä tuliaseet ja massa-armeijat sitten syrjäyttävät nämä perinteiset ritaariarmeijat, ja vaikka aatelisten ura edelleenkin tyypillisesti on sotilasuraa uudellakin ajalla, niin he eivät ole enää se asevoimien iskuvoimaisen joukko, vaan kuninkaan palveluksessa olevia upseereita. Papiston tehtävät ovat luonnollisesti uskonnollisia, niin kuin tuossa kuvassakin sanotaan, rukoilla, mutta kun katsotaan keskiajan säätyyhteiskunta, niin pitää muistaa, että tämä kirkollinen sääty siellä oli kaikenlaista väkeä munkeista alkaen, ja näiden varassa esimerkiksi pyörii suurilta osin se, minkälainen koulutusjärjestelmä on, luostarikoulut, katedraalikoulut, kirkon piirissä löytyvät orpokodit ja sairaalat ja niin edelleen. Eli näitä tehtäviä oli laajalti muutakin, eli meidän aikamme näkökulmasta myöskin sinne kuuluu tällaisia tehtäviä, mitkä ovat koulujärjestelmä ja sosiaaliturvan piirissä tänä päivänä. Papisto teoriassa olisi avoin sääty katolilaisessa maailmassa nimenomaan, koska hehän eivät saaneet mennä naimisiin, eivät nunnat eivätkä munkitkaan saaneet mennä naimisiin, niin tarvittiin sitä uutta porukkaa. Ja periaatteessa pätevälle talonpoikastaustalle tai köyhemmälle porvarillekin se kirkollisella uralla eteneminen oli mahdollista hyvin pitkällekin, mutta käytännössä se säätytausta rajoitti sitä, että jos olit niin lahjakas nuori, että siellä sitten taitoisia kyvykkyytesi ja intosi pistivät silmään ja pääsit kirkolliselle uralle luostarikoulun kautta katedraalikouluun, niin todennäköisesti sinusta talonpoikastaustana tuli jonkun maalaiskylän pappi ja se uran huippu oli siinä sen uran alussakin siltä osin. Mutta periaatteessa tämä pappissääty oli monin paikoin tämmöiselle säätökierron mahdollistava ja toisaalta sitten myöskin avoin sääty siinä. Porvarit olivat ennen kaikkea käsityöläisiä kauppiaita ja heillä oli sitten tähän liittyviä eri vapauksia. Taloudellinen asema pitkällä aikavälillä vahvistui ja monin paikoinhan tämä porvaristo sitten kaupungeissa oli feodaalijärjestelmän ulkopuolella olevaa väkeä. Mutta tämä taas ei sitten joka paikassa aina toteutunut. Mutta porvarielinkeino olivat käsityöläisyys, kaupankäynti ja sen sellaiset kaupunkien monopolioikeudet tärkeitä porvaristolla useimmiten yksi oikeus ulkomaankauppa ja niin edelleen.
Ja hyvin tyypillisesti tosiaan tämän tiukan feodaalijärjestelmän ulkopuolella olivat. Ja talonpojille sitten tai työväestölle laveammin, niin heidän tehtävänsä oli sitten ruoan tuotanto ja verojen maksu. Nimittäin säätyyhteiskunnassa tilanne oli sellainen, että nämä ylemmät säätyluokat sitten, aatelisto ja papisto, oli vapautettu veroista, porvaristo niitä toki maksoi, ja talonpojat sitten tätä systeemiä pyörittivät ja ruokkivat kaikki muut. Itsenäisenä säätynä talonpojat tosiaan olivat Ruotsin valtakunnassa ja siinä liepeillä sekä paikoin muualla idässä. Keskiajalta alkoi kehitys, jonka myötä sitten tämmöiset erilaiset parlamentit alkoivat muodostua, ja nämähän sitten siellä, missä ne järjestäytyivätkään, millä tavalla järjestäytyivätkään, niin se säätyvaltiopäiviähän nämä olivat. Eli esimerkiksi Ruotsin valtakunnassa säätyvaltiopäivillä sitten olivat edustettuna aateliset, papisto, talonpojat ja porvarit, ja vaikka talonpoikien osuus väestöstä oli valtava enemmistö, niin heidän osuutensa sitten valtiopäiville oli häviävän pieni kokonaisuudesta. Mutta tämä siis säätyjen erilaiset oikeudet näkyivät sitten siinä, että ketkä olivat edustettuna säätyvaltiopäivillä. Ja tietysti huomioarvoissa on se, että monin paikoinhan sitten kolmannella säädyllä ei ollut sitten minkäänlaatuista oikeutusta niin edustukseen. Suomen tapauksessahan tämä säätyvaltiopäiväjärjestelmä kesti melko lailla pitkään ja itse asiassa eräänä viimeisistä lakkautettiin. Suomi 1906, kun säädettiin laki eduskunnasta, niin silloin siirryttiin kerralla eräästä takapajuisemmasta järjestelystä kaikkein nykyaikaisimpaan ja ainoana maailmassa annettiin naisille myöskin oikeus asettua ehdolle. Säätyjärjestelmä oltiin toki purettu jo aikaisemminkin 1879, kun oli määrätty elinkeinovapaus, niin tämä oli lakkauttanut sitten näitä porvariston etuoikeuksia. Tosin niitä siirtyi sitten näille kaupungeille tämmöisinä julkisyhteisöllisinä oikeuksina. Mutta Suomessa tosiaan voidaan sanoa, että säätyjärjestelmä ajetaan alas sieltä 1800-luvun jälkipuoliskolta 1900-luvun alkuun mennessä. Kolmannen säädyn tehtävä oli tosiaan sitten kannatella niitä muita. Tässä ranskalainen pilapiirros 1700-luvulta, jossa kolmas sääty kannattelee papistoa ja aatelistoa. Ja tämä verotuksellinen epäsuhta ja yleinen epätasa-arvo, niin kauan kun se hyväksyttiin tällaisena Jumalan asettamana järjestyksenä ja luonnollisena, niin säätyjärjestelmä vastaan ei kapinoitu, mutta Ranskan suuri vallankumous on hyvä esimerkki siitä, kuinka sitten tällainen saattoi purskahtaa ja vallankumouksen myötä sitten hyökättiin näitä säätyjen eri oikeuksia vastaan. 1700-luku oli itse asiassa säätyjärjestelmän näkökulmasta sellainen murros aikakausi. Nähtiin Ranskan vallankumous ensimmäisenä kapinana, joka todella hetkellisesti johti yhteiskunnan muuttumiseen, mutta valistusfilosofia sitten oppineiden piirissä nosti valtavirtaa ajatukset siitä, että tällaiset säätyetuoikeudet eivät ole millään tavalla erityisen toivottavia ja pitäisi siirtyä kohti sitten tasa-arvoisempaa järjestelmää. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaahan kanava seurantaan.